Meillä hörppökahvia. Välikahvi. Ensiksi vähän kahvia. Vähän kahvia. Ensin vähän kahvia. Kahvia. Vielä vähän kahvia. Hakulisen Mikko tässä, tervehdys pitkästä aikaa. Pahoittelut, että tämä videoiden tekeminen on jäänyt vähän vähemmälle. Mulla tuossa noin 2 kuukautta sitten hajosi selkä. Mä en ole pystynyt hirveästi heittämään. Mä en ole nyt 2 kuukauteen pelannut yhtään kierrosta, mikä on ollut harmi, koska kesä ja paras aika. Mutta en mä tiedä, olisiko mulla kaasti ollut aikaakaan. Mä oon tehnyt todella paljon selostuksia. Muistaakseni tällä hetkellä 35 live-kierrosta. Se on aika paljon. On vähän selosteltu. Mutta nyt kiitos Merellä Joonakseen ja JK Fysion, niin nyt mulla alkaa selkä ole siinä kunnossa, mä oon käynyt sitä jumppailemassa muuta, nyt ehkä uskaltaisi alkaa vähän heittämään, ja se tarkoittaa, että nyt palataan myös videoiden pariin. Mutta mikä ihme on tämä valtavan kokoinen laatikko, joka on tullut minulle Amerikasta? No, sehän on tietysti Upper Park, mun sponsori, backisponsori, on lähettänyt mulle tällaisen todella ison laatikon. Ruvetaanko tutkimaan, mitä sieltä löytyy? Mä veikkaan, että nämä vähän liittyy tähän frisbee-golfiin. No niin, no. Nyt se on auki, mutta mitä sieltä löytyy? Meillä on hörppökahvia. Sieltä löytyy Amerikasta lähetettyjä paperia. Mikä tää on? Tää on varmaan... No tää on mielenki. Tää on varmaan joku jenkkiläisten tämmönen tooga. En mä tiedä, tai en mä ollut heittämässä. En mä tiedä, onko tää joku uusi juttu. Anteeksi. Joo. Pakkausmateriaalia. Pois. Tadadaa. Täällähän on vaikka ja mitä. En näytä teille. Kiitoksia. Laita kanava tilaukseen ja tykkää tästä videosta ja kello päälle, niin näet seuraaviakin videoita, missä en näy mitään. Okei, katsotaan mitä täällä. Täältä löytyy tällainen hienous. Wow. Upper Parkin isoin backi eli The Rebel. Mullahan itse asiassa on tämmönen jo punainen, mutta nyt mulla on tällainen myös sininen. Ai. Tää on mun mielestä. No, sanotaanko näin, että olen ikin onnellinen, että he sponsoroivat minua ja saan olla täällä tiimipelaajana kyseellä merkillä, koska paras bagi, ehdottomasti paras bagi. Bagi ei paina, tää on tyhjänä 1,5 kiloa. Ei paina niinku oikeesti yhtään mitään. Ja sit kun tulee kiekko, niin ei tää siltikään paina ja hirveästi mitään. Oh, hieno sininen rebeli. Pistetään se sivu ja katsotaan mitä sitten löytyy. Välikahvi. Seuraavaksi täältä löytyy Vau. Tätä päkiä mulla ei ole koskaan ollut käytössä. Mutta nyt sellainen on. Ai. Tähän tulee kaikkia lappuja. Shifty. Tää on Upper Parkin tää pienempi versio. Tää ei paina enää sitten yhtään mitään. Mut tää on bagi, mikä mua on kans kiinnostanut totta kai tosi paljon. Tässä on toi... Tähän saa kans sillä kiekot tosi makeesti näkyviin kaikkia. Ai. Tää on varmaan nyt se, millä mä lähden nyt aloittelemaan taas frisbeegolfia uudestaan. Koska tänne menee vähemmän kiekkoja, tää painaa vielä vähemmän. Eihän toi rebelikään paljon paina. Mulla on nyt tällä hetkellä, kun mä oon vasta parantelemasta selkää, mulla on ihan turha kantaa 30 kiekkoa, koska mä en pysty heittämään esimerkiksi kaikkia ylivakaimpia kiekkoja vielä, niin tää tulee nyt täydelliseen hetkeen, tää Shifty, koska nyt ei tarvi ottaa 100 miljoonaa kiekkoa mukaan, ja tää on mun mielestä, tää on nyt tätä uutta värimallia.
Mä kaivan tohon sen nimen, jos sillä oli joku nimi, koska mä en muista. Mut tää on nyt, ja nää on muistaakseni nyt kierrätysmateriaalista sitten tehty. Vautsi vau. Yes. Mitäs sitten vielä? Juodaan ainakin kahvia taas vähän. Pysytään hereillä. Sitten täällä löytyy lisää paperia. Vielä enemmän paperia. Paperia. Sitten täältä löytyy kaikkien yllätykseksi paperia. Täällä on ehkä vähän paperia. Täällä on vielä vähän paperia. Noin. Mutta sitten täältä löytyy... Ai. Seuraavaa versiota. Täältä löytyy... Treenibäki. Tää on kiva ja todella mukava. Ei tarvi välttämättä roudata noita itse reppureppuja, jos menee kentälle treenaamaan, vaan tänne saadaan. Tänne mahtuu, jos jonkin verran. Ja täällä on näköjään vielä tämmöset tilanjakajatkin, että voi eritellä putterit ja midarit ja kaikkia. Sitten täällä on päätötaskuihin mahtuu vaikka ja mitä kivaa. Kyllä, tää on hyvä. Plus, mä otan tää ehkä myös, mä reissaan tosi paljon näitä selostusten takia ja muutenkin, niin tästä tulee mulle ehkä semmonen myös matkalaukku. Mä tänne saa pari kiekkoa mukaan ja ehkä pyyhkeen. Sellaisia hienouksia löytyy. Upper Park on mulle sieltä Amerikasta lähettänyt. Kiitoksia vaan sinne. Tuossa Upper Parkissa pakko sanoa, meillä on sellaisia omia sosiaalisen median ryhmiä, mihin kuuluu kaikki Upper Parkin tiimipelaajat. Ja siellä on tosi hieno henki. Kaiken näköistä yhteishässäkkää oli muun muassa EO:n aikaa. Ja sitten tietysti saa lukea, kun Amerikassahan iso osa pelaajista on. Niillä on kyllä tosi makea meininki. Täällä oli vielä tämmönen Upper Parkin pätsi. Tän saa esimerkiksi laitettua vaikka tähän. Tähän. Meni väärinpäin. Pistää se shiftiin heti. Se on hienosti näkyy siinä. Pitäisikö me vähän käydä näitä väkeä läpi? Kertoo vähän tarkemmin, mitä näissä on. Jos mä haen vaikka vähän kiekkoja ja rakennetaanko samalla mulla vaikka tää shifti, tämmönen pieni building the back. Miten? Building. Kasataan reppu. Ei kun kasataan väki. Kasataan kiekot väkiin. Laitetaan väkiin kiekot. Tähän semmonen. Ennen kuin lähdetään katsoa, miten me toi shifti rakennetaan, niin otetaan pieni nopea katsaus tähän The Rebeliin. Mulla on täällä siis, tää on mulla nyt ollut käytössä tän vuoden. Tää on toiminut, niin kuin sanottu, erittäin hyvin. Rebelissähän tosiaan on, täällä on tällaiset putteritaskut. Tai eihän niihin puttereita tarvi laittaa, sä voit laittaa niihin ihan mitä vaan, mutta mä oon tottunut käyttää täällä. On heittoputterit ja sitten on vielä puttiputterit erikseen. Ne on tästä nopeasti otettavissa, mikä on erittäin kätevää. Sitten täältä löytyy tämmöiset pienet sivutaskut, mitkä mä oon pitänyt markkeritaskuina. Ne on siinä kanssa kätevästi, ei tarvitse välttämättä pitää taskuissa mitään tavaroita, vaan on siellä. Itse tää kiekkotasku, tännehän menee kans yli 30 kiekkoa reilusti. Ja tää on musta kätevä, kun nää on tässä tälleen avoimesti otettavissa. Eikä tarvi repiä niitä, niin kuin monessa väkissä on. Niin mä oon tykännyt tästä niin kuin avoimesta taskusta. Tää on tosi kiva. Kaikki kiekot koko ajan sulla helposti käytettävissä. Ja jos tää ei riitä, no nytkin mulla on täällä tosi paljon tilaa. Täällä on siis vaan jotain kiekkoa, koska en oo tosiaan heittänyt. Jos ei toi riitä, niin täällä on sivutasku, minne mahtuu vielä. Kyllä mä sanon, että tähän äkkiä ainakin 6 kiekkoa repästä lisää, jos niinku haluat kantaa oikein paljon. Mulla on itsellä yleensä ollut jotakin niinku tällaista mutantityyppistä ratkaisua täällä, mitä mä en käytä ihan hirveästi, mutta ne pysyy mukana. Muuten täällä sivutaskuissa on, täällä on totta kai pieniä lisätaskuja, missä voi säilyttää kaikkea. Täällä on verkkotasku, että saa kaikki tärkeät tavarat siellä pyöriin. Tilaa tässä mäkissä on ihan jäätävästi. Mä ajattelen, että puoliikaan, mitä mä voin tänne laittaa. Täälläkin on, täällä on yksi positiivinen, mikä tässä, tää tulee mäkin mukana. Siis sadesuoja. Nyt tää on mulla aivan solmussa. Mut siis tääkin tulee mukana, ei tarvi erikseen ostaa. Ja tää on kätevä, tää pujotetaan tuolta alakautta. Sit se tulee tähän ja tähän jää tää luukku, mistä myös sä saat helposti ne kiekot. Ei vaikeudu, vaikka vähän taas vettä. Ja toisessa taskussa täällä on kans yhtä lailla, siellä on mulla hyttysmyrkyt sun muut yllätyspyllätykset. Sit täällä on vielä sivutaskut, mihin mahtuu tavaraa, ihan mitä vaan, kynätaskuu löytyy. Tää on mun lempitasku täällä päällä. Tänne kuuluu laittaa ilmeisesti markkeri, tai voi laittaa. Mä oon pitänyt täällä joko pyyhettä, tai sitten tähän saa hienosti kameran. Sen mä en nyt voi näyttää, kun se on teitä siellä, se kuvaa mua tänne. Mutta tän saa niinku puhelimen kuvaamaan,
mikä on kiva, kun tekee tätä kaikkea mediaa, niin ei tarvi erikseen kantaa välttämättä jalustaa mukana täällä. Tänne vaan puhelin tohon ja ei muuta kuin tsik-tsokki laulamaan, sano setämies tässä vaiheessa. Ja täällä on kaksi isoa pullotaskua löytyy, voi laittaa, menee isompikin juomapullo ja tää ei tosiaan, ei vieläkään, tää on erittäin kevyt kantaa. Sitten mä tykkään tästä kantokahvasta, että yleensä kun tulee se 300 puttia per puttikriin, niin tätä on kivasti siirrellä. Mennään tonne, sit on taas mun vuoro, mennään tonne ja laittaa. Tää on todella hyvä bagi, tää selkäpehmusteet parhaimmat. Pakko sanoa, tää ei oo ollenkaan semmonen niinku ahdistava, mutta tää on tosi jämäkkä. Nää on tosi paksut nää selkäpehmusteet täällä. Tekee hyvää. Jos joku pieni miinus tästä bagista täytyy löytää, niin se on tämä. Tänne kun laittaa juomapullon, hetkinen mä demonstroin. Tänne kun laittaa juomapullon, jos on tämmönen vähän isompi pullo, niin kun sä laitat bagin, niin tähän ottaa hieman käsi kiinni. Et tämmönen, tai just tämmönen pieni miinus täytyy löytää, mutta ei se on muakaan häirinyt. Sit kun se on tottunut, niin kyllähän se tosta niinku yli menee. Ja ei se, tällä niinku itse kantovaiheessa se ei häiritse mihinkään, käsi ei osu siihen, mutta tohon niinku lähinnä laittaessa, niin se ehkä vähän on siinä. Mut bagi on muuten täydellinen, mä annan tämän pienen vian, ei häiritse minua ollenkaan. Se on erittäin hyvä. Semmonen on tosiaan tää isompi bagi, eli Rebel. Täällä on myös, niinku kuuluu, niin on aika jämäkät noin nupit, niin pysyy muuten pystyssä, ei heilu eikä huoju. Semmonen on tää Rebeli. Nyt mulla on tosiaan, mä en nyt varmaan tätä vielä täytä tässä, mä otan tää ehkä sit ensi kaudella enemmän käyttöön, tää uuden Rebeli. Mennään tällä vielä tää kausi ja otetaan tää sit. Mut nyt on eri värinenkin. Vau, tää on makee. Ja tässä voidaan nyt niinku, nythän tässä on tää kiekkoluukku kiinni, tässä pystyy vähän paremmin näyttää. Täälläkin on tällainen tasku, mihin voi laittaa kännykät tai muut, mutta mä oon nyt yleensä pitänyt, että kun tämähän otetaan tää päätasku auki, niin tää saadaan tälleen, mä rullaan väärään rullattua nätisti tänne alas, niin tää on tosi nopea ottaa myös käyttöön. Näin, sit sulla on täällä jo, ei muuta kuin tavarat sisään. Täällä nyt on, täytyy pohja laittaa ja noi paikalleen vielä tietysti, mutta kätevä. Ja kato, siellä se sadesuoja on, tätä. Mutta tosi kätevä. Ja en mä ihmettelisi, miksei tätäkin voisi vaikka käyttää muuhunkin tarkoitukseen, lähteä reissuun. Tänne menee muutkin tavarat. Ja mä oon siis 15 vuotta frisbeegolfia ja nämä bagit on ollut kyllä mulla sen wow-elämys. Joo, semmoset ovat The Rebelit. Nyt aletaan ihmettelee, mitä me keksitään Shiftiä. Ihmetellään samalla, mitä kaikkea sieltä löytyy. Mä en ole ennen käyttänyt, en mäkään ihan täysin tiedä sitä bagia. Ensiksi vähän kahvia. Noi. Jaha, ruven taas ihmettelemään Shiftiä. Mitä se pitää sisällään? No tällä hetkellä se ei pidä mitään, kun en mä sinne vielä mitään laittanut. Ulkonäkö toimii. Tässä on edessä juomapullo, teline, mikä on aika uniikki, harvemmin ihan tässä kohtaa, mutta siihen päästään kätevyyteen ja sitten tietysti ihmettelemään, kun päästään testaamaan tätä enemmän. Avataan nyt ensin tää, katsotaan mitä täältä löytyy. Täällä on näköjään kans, mikäs tää on? Aha, se menee väärään suuntaan tää tasku. Ehkä se salaisuus, millä kohta selviää. Ja täältä löytyy, meneekö käsi läpi? Menee! Vau, wow, käsi läpi. Se on varmaan, mä veikkaan, että tässä on joku juttu. Avataan tää pääkiekko, tasku, kato! Vau! Wow. Täälläkin on sadesuoja. Yes, hyvä, ei tarvi käyttää rahaa siihen enempää. Täällä on pohja, laitetaan pohjallinen ensin paikalleen, niin saadaan mäki vähän paremmin muotoonsa. Joo, nyt tää alkaa hahmottua. Mihin tää kuuluu laittaa? Onkohan tää hetkinen. Tää menee varmaan ihan vaan tänne. Uskoisin näin? Kyllä. Tännehän se menee. Ja niin on. Tää on tietysti järkevä. Nyt tässä on niin kaksi vetoketjua. Nyt kun se on täällä, niin mä voin laittaa tänne nämä arvotavarat ja tän kiinni. Mut jos se on kiinni, niin se toimii myös näin päin. Siinä on mietitty. On mietitty. Hyvä. Mulla ei vaan mennä leikata heti alkuun. Täällä bagin sisällä näköjään täällä on myös tämmönen verkkotasku. Eli tänne saadaan, luultavasti kiekkoja voidaan pistää. Sitten täällä on 1, 2, 3 tällaista kiekkotaskua, samanlaista kuin tuossa Rebelissä on. Joo, lähdetään ihmettelemään. Sitten täällä on, nämä on ilmeisesti myös kiekkotaskuja.
uskoisin näin. Näihin saadaan lisää kiekkoja näkyviin tänne. Sitten täällä on tämmönen pikkutasku, mihin varmasti saadaan niin sanotusti markkerit ja kaikki muu. Hylyn pöly, mitä ei koskaan mihinkään tarvitse. Ja täällä, kappasta vaan. Täällä on tämmöset, no tänne saa katsoa kaikki arvotavaran, puhelimen ja vaikka avaimetkin kiinni, kun täällä on tämmönen lenkki tässä. Vau, kantohihnassa. Tää on vähän tämmönen vyölaukkuversio, täällä on toisella puolella samanlainen. Nice. Joo. Eiköhän me ruveta tätä täyttämään ja ruvetaan ihmettelemään sitten, kato, jes. Piti editää tarkistaa, onko tässäkin tää kännykkäversio, niin kyllä on. Mageeta, jes, silläkin pystyy somettamaan, se on tärkeetä. Mikä muu? Joo, ruvetaan lyömään kiekkoja sinne ja katsotaan, miten se siitä hahmottuu. Ensin juodaan vähän kahvia. Noin, noin. Mistäs me nyt sit aloitellaan? Aloitellaanko perinteisesti ihan puttereista? Mähän on tän kauden puttaillut P-Model S:llä ja uskon, että jatkan myös tästä eteenpäin P-Model S. Tässä on hieno MHDG, tämmönen karkkistämpi. Nice. Joo. Nää on ihan näitä face grippejä. Siitä saa hyvän gripin, kun se on face grip. Ja mä tykkään näistä. Laitetaan sinne ensin puttiputterit. Hei. Mites täältä löysi? Joku tasku lisää. Nää upper parkit aina yllättää. Aina joku tasku löytyy. Jaha. Täällä on tänne ihan pohja. Mitä ihmettä? Siellä on tämmönen. Hei. Täällä on niinku yksi luukku. Sä voit tänne vaikka laittaa rotsin tai jotain. En mä keksi mitään. Tää menee tänne. Voi tänne laittaa vaikka mitä. Siellä on tommonen vetoketjutasku, mihin voit piilottaa lisää tahdon. Näin upper park yllättää. Mutta joo, laitetaan sinne nyt ensimmäiseksi puttiputterit, niitä käytetään. Heittoputterit. Mä en nyt tiedä missä mun kaikki. Tuolla on yksi ja tuolla on joku ja näin tehdään laadukasta somekontenttia, kun mietitään. Mitä? No, mulla löytyy tää, mä oon käyttänyt puttiputterin näköjään. Täältä löytyy tomaattia täältä otsasta. Väittäisin, että toi mun 1-vuotias tyttäreni on käynyt vetää tomaattia ja tutkii mun kiekkoja. Hyvä, joku on käyttänyt niitä. No heittoputterina mulla on ollut tällei, ei nyt vakaimpana, keskivakaimpana otsokakone. Laitetaan se tonne, se tulee mukaan. Sitten luottoheittoputteri. P-Model S, yllätys. Aika paljon prodigyä. Mulla on kyllä kaikkea muutakin. Sitten distortion ollut ylivakaana. Tätä on kiva heittää, koska vakaus riittää, mutta ei ole mikään överivakaa. Sitten uutena tuttavuutena. Tällä mä oon pari kertaa heittänyt tässä, kun mulla on selkä ollut rikki. Tästä mä oon tykännyt. Kristin Tatarin puresta. Tässä on makee late flip. Heität sen pikku hyssäkulmassa, se menee pitkään. Sitten lopussa kääntää oikealle. Ihan mystinen kiekko, mutta siis todella hieno heittää. Tää mä oon vaan vielä vähän tutustumassa tohon. Mutta katsotaan, nyt mä täytyy miettiä, mihinhän mä saan. Tännehän saa muuten, katsotaas nyt. Pistetään noinkin nyt vielä tohon. Siinä olisi nyt niinku vaikka heittoputterit noin. Sitten aletaan ihmettelemään midareita. Mulla ei oikeesti mitään hajua, mitä tää mun bagissa on tällä hetkellä, koska tän on kasaantunut kaikkeen hämmentävää. Tänne mä sain Tyynestä Jonathanilta. Ootte varmasti Jonathanin videoita kattenut Latitunen YouTube-kanavalta. Parasta frisbee golf contentia ei voi muuta sanoa. Joo, tän mä sain Jonathanilta siellä. Fuse. En oo Fusea koskaan heittänyt. Nyt mä ajattelin, että mä otan tän nyt tonne bagiin, koska tää ei pitäisi olla liian vakaa nyt, kun selkä on vähän klesa vielä, niin voi heitellä sillä rauhallisempi. Otetaan Fuse sinne päki. Pistetään nyt vielä tohon, mä katon mihin mä sommittelen tonne. Sitten mulla löytyy parikin kappaletta M4-sia. Mä otan ehkä ton pois. Tällä mä oon heitellyt pidempään tällä K-Leiviska M4-sella. Nää voi olla aika lähellä toisiaan, mut mä en nyt mieti sitä, koska ei mietitä mitään niin sanotusti kisabäkiä. Sitten mulla on täällä näköjään uusi MX1 ja prototyyppi A5. Nää on varmaan ollut tuossa jokin testi, mä en vielä ehtinyt heittää. Mun on tossa nyt tommonen. Mä voin ottaa. Heitetään sinne nyt tää MX1. En tiedä, katsotaan mitä siitä. Se on vakaa, mutta nythän mut puuttuu semmonen niinku
ei niin vakaa, mutta ei ku, ei niin alivakaa, mutta tarpeeksi vakaa. Näillä termeillä. Mä haen tuolta varastosta ja kiekko. Esi vähän kahvia. Otetaan sinne Discmania MD3. Tätä mä oon heittellyt tänä vuonna niin kauan kuin selkä kesteli jonkun verran. Tää on kiva. Tässä riittää vakaus ja tässä on ihan käsittämättömän hieno liito. Pistetään sinne se 4 midaria. Eiköhän me 4 midarilla nyt pärjätä. Tää on vissiin ihan överivakaa tää MX1. No, mennään ihmettelemään. Sillähän se sitten selviää, miten ne toimii. Pistetään ne tonne. Noi. Sinne mahtuu vieläkin vaikka kuinka paljon lötää. Mahtuko? Hyvä. Mitä sitten? Väyliksiä. Ensi kahvi. Väylät drivers. Väyliksiä. Niitä mulla on vaikka kuinka paljon. Mä heitän ihan jäätävästi. Väyliksiä. Mä kaivan nyt nää kaikki täältä. Katsotaan, suunnitellaan näistä nyt joku järkevä bagitsi, koska tää ei ole nyt mikään helppo päätös, että mitä kaikkea sinne sitten valitaan. Joo, tommonen pinkka. Tämä tuun ottaa, se on ihan varma. Nyt varsinkin, kun selkä on rikki, niin tätä on tosi mukava heittää. Prodigin F5, Seppo Paju tämän vuoden Signature. Lentonumeroltaan 75-2 ja 1 on tämä. Tää on tosi alivakaa. Tällä saa pistää enemmän poveria, niin semmoisia pitkiä antsaliedätyksiä, mutta sitten hiljempaa sä saat tätä. Tätä on tosi helppo kontrolloida. Nyt kun se selkä on rikki, eikä saa repiä, niin F5 tulee tänne. Pistetään se sivuun taskuihin. Sitten mulla on tässä nyt ehkä tämmönen taistelu. Ja mä en tiedä. 3 kauppa niin sanotusti. Minun luotto ja luoton luotto Raptori. Tän vuoren Tour Series Uli Raptori MHDG karkkistämpillä. Tää on siis ylivakaimmista väyliksistä paras. Ei voi muuta sanoa. Mutta kun mulla on täällä tämmösiä, mulla on täällä tämmönen. Tää on Hook Labi Color Glow FD3, mut tää on sillä että tää on kulunut niin paljon, ja tää on muutenkin jotenkin ollut mystinen kapistus. Tällä ei ole mitään tekemistä FD3 kanssa. Tää on kyllä sillä että jos sä laitat sitä antsaa, se palauttaa, mutta tätä saat painettua 100 km suoraan, ja sit se vasta feidaa siellä lopussa. Tää on sellainen niinku ylialivakaa. Mystinen. Tää on sellainen välimalli, mutta nyt mä ajattelen vain, että tuo selkä vähän temppuinen. Tää voisi olla hauska. En tiedä, katsotaan. Mut sit mulla olisi täällä tämmönen. Uusi Metal Flake FD3, ja tätä mä en ole vielä päässyt testaamaan, ja mua niin kovasti kiinnostaisi päästä heittää tätä, että miten tää käyttäytyy. Mutta ehkä mä en nyt vielä lähde tätä testaa, koska tää voi olla ihan liian överi, joten nyt olisi täytyisi taistella 2 näiden välillä. Raptori vai FD3? Tää on paha. Näissä on vähän erilaiset lennot, mutta ei nää niinku hirveän kaukana. Ehkä mä nyt kuitenkin sitten päädyn tähän Raptoriin, koska tätä mä oon niin paljon heittänyt, niin mulla on siihen tatsi, mun ei tarvi miettiä sitä liikaa. Näin me tehdään. Sitten täytyis valita näitä muita. Mulla olisi tää nyt FD, siihen mä oon tykästynyt. Sitten mä mietin nyt tätä uutta FX3, koska no tää on kuitenkin, tää menee jo melkein pituusraiveri, mutta tää on 94-1.52. Että tätä on aika helppo heittää. Tää voisi olla nyt ehkä hyvä tohon, kun selkä vähän prakaa, niin ehkä jopa niihin pidempiin heittoon. Otetaan se sinne. Sitten mulla on täällä Roadrunner ja sitten on Prodigyn H5, tää on ihan flipperi. Ehkä jätetään se nyt pois vaikka selkä. Sitten on vanhaa CD2. Ja Thunderbird, tää on hyvä. Mä yritin vähän miettiä mistähän välissä. Thunderbirdin mä otan varmasti, se on mulle ihan semmonen niinku ykös väylis. Pistetään se tuonne. Mut sitten CD2, FD vai Roadrunner? Valintojen maailma. Mä otan sinne nyt FD. Italian Blend FD menee nyt sinne. Sillä me lähdetään liikenteeseen. Alkaa olla aika hyvä määrä kiekkoja jo. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 jo. Ja vielä olisi tilaa. Mä mietin, että otanko mä ollenkaan niin kuin pituusdrivereita.
niin kuin, koska my back ei viittisi oikeasti repii vielä ihan hirveästi, mutta ehkä tonne nyt voidaan pari pakata jollain ajatuksella, että ehkä niitä voi käyttää. Mä en nyt tiedä, mulla täältä löytyy legendary prototyyppi hunaja. Jos ette ole nähnyt hunajavideoa, niin käykää katsoa Fripastoren YouTube-kanavalta. Se sai aika hyvää hypeä ja en ihmettele, että tämä on ihan pirun kova kiekko. Ja tällä mä painoin, mitähän silloin tuli? Olisiko se ollut joku lähemmäs 130 metriä? Silloin ihan alkuvaiheessa, kun mun selkä meni rikki. Katsotaan nyt, kun selkä on paremmassa kyllä. Kyllä me hunaja otetaan tietenkin mukaan, pistää hani sinne. Sitten multa löytyisi täältä tämmönen uusi Cloudbreakeri. Mä kävin tästäkin tekemään testivideon, käy kattoo Fripastoren YouTube-kanavalla sekin. Sitten mulla olisi täällä uutta nukea. Tästä mun täytyisi käydä tekemään videoa. Sitten on saltti. Mä teen niin, mä otan nyt tämän Cloudbreakerin tonne tän lisäksi. Eli nyt mulla olisi täällä sitten pari pituusmatkankin driveri. Aika hyvältä alkaa näyttää, että ja nyt tää ei paina mitään. Joo. Siinä on kyllä kiekkoa nyt vaikka kuin paljon. Pitäisikö mun vielä, mä ehkä otan sinne, täytyisi näistä nyt miettiä, mulla on täällä 2A2, tää on viime vuoden, tää ei oo ihan niin vakaa, mitä tää uusi, tän vuoden vänen A2, tää on ihan jäätävä jyrä. Ehkä mä otan ton jäätävä jyrä, sit mä mietin, tarviinko mä mutanttia, ehkä mä en nyt tän selän kanssa tarvi mutanttia, mä pistän sinne nyt vielä A2. Noin mulla on täällä nyt sitten nopealla laskutoimituksella 17 kiekkoa. Ne riittää enemmän kuin hyviä, enemmän kuin liikaakin siinä jo löytää. Mutta niin kuin sanottu, väki ei paina vielä mitään. Joo, tästä tulee kiva. Sitten vähän kahvia. Joo, siinä alkaisi olemaan nyt sitten shifti pakattuna. Sieltä puuttuu tietenkin vielä juoma bull. Se menee hienosti siihen. Ja paina mitään tää väki. Ja silti on lötä. Ja siis tää on musta niinku oikeesti niin hienoa, että kun nää kaikki on tässä niinku nopeesti otettavissa, ei tarvi ihmetellä kaivaa niitä mistään. Tää kyllä on tää hieno. Hieno peli. Uskoisin, että tää tulee nyt myös aika isoon käyttöön, varsinkin tässä alkuvaiheessa, kun en mä vielä tarvi tota isompaa väkiä, kun nyt vähän lähdetään rauhallisesti tuomaan lajia takaisin, niin tää kulkee hienosti. Tää painaa vielä vähemmän, mitä toi toinen. Oho. Hei, semmonen oli niin sanotusti comeback-video. Pitäisikö tän kanssa lähteä sit seuraavalla videolla ja heittää? Meillä olisi joku holaripotti, mitä täytyisi vähän ehkä saada menemään tässä vielä. Ja sitten mä muistan, että pitäisikö sitä täydentääkin. Tässä on niin kauan nyt mennyt aikaa, varmaan kuukausi kaksi, kun mä oon viimeksi tehnyt videon, niin mun täytyy vähän tarkistaa noita, että täytyisikö holaripottia laittaa lisää tavaraa, mutta tässä oli nyt tämmönen paluuvideo, toivottavasti se viihdytti teitä, pääsitte vähän tutustumaan Rebeliin, ja no tähän mä nyt en tutustuttanut teitä liikaa tähän treenipäkiin, mutta tää nyt on treenipäki, tänne menee kiekkoon, varmaan tuutte tätä aika paljon näkemään tuolla, kun lähdetään fiilille heittelee, mutta pääsitte tutustua tosiaan Rebeliin, ja sitten näitte vähän uutta shiftiä. Tämä oli nyt tämmönen Upper Parkin myös esittelyvideopätkä. Siitä tulikin mieleen, jos kiinnostuit nyt jostain näistä tai kaikista, ihan sama, Upper Parkin omalla verkkosivuilla, jos te menette heidän omaan verkkokauppaan, käyttäkää siellä koodia Mikko10. Sillä koodilla saatte kaikista tuotteista -10%. Eli jos kiinnostuitte näistä, niin ei muuta kuin tilaamaan vaan. Siellä on kaikkea, siellä on myös näitä hienoja Good Human -paitoja ja kaiken näköistä muutakin tavaraa kuin pelkästään väkeä. Mutta jos haluatte sellaisia, niin menkää tilaa. Ne tulee Amerikan maalta, mutta jos teillä on hirveä kiire ja haluatte nopeasti tällaisen, niin sitten menette Fripastoreen, koska Fripastorellekin meillä on tullut näitä. Shiftejä ja Rebeliä on just tullut myyntiin, niin voitte sieltä hakea. Mutta tosiaan, jos kinostelee saada vähän alennusta, niin menkää Upper Parkin sivuille upperpark.com. upperparkdiscgolf.com. Mä laitan tohon se oikein linkin. Ei muista enää. No kuitenkin, menette sinne ja käytätte siellä koodia Mikko10, niin saatte -10%. Tällainen oli paluu. Kiitos seurasta. Nyt laita kanavatilaukseen ja tykkää tästä videosta. Seuraavalla videolla pitkästä aikaa
ei mestari, mutta masteri. En mä ole vielä masteri-ikäinenkään. Hamsteri. Fripa-hamsteri. Mennään sillä tällä kertaa. Menee pitkästä aikaa heittää kierroksen. Ensimmäistä kertaa 2 kuukauteen. Katsotaan, mikä rata. Ei varmaan mikään ihan hirveä HC vielä. Lähdetään vähän fiilistelemään ja kokeilemaan, miltä se heittäminen tuntuu. Ja näin. Mutta nyt päästään taas videoiden pari. Tämä on mustakin hieno. Päästään taas kuva. Nähdään seuraavien videoiden parissa. Hei, suli veissuli. Ja vie vähän kahvia.